Runebergin kadulla Helsingissä sijaitsee Annalan myymälä. Miten Annalan myymälä palvelee asiakkaita? Palvelemme tietenkin jälleenmyyjiä, mutta myös kuluttaja-asiakkaita. Eli jälleenmyyjille tarjoamme apua projektikohteiden suunnittelussa. Ja kuluttaja-asiakkaille autamme valitsemaan kankaita siihen kotisohvaan. Tai sieltä saa myöskin sisustustyynyjä, päiväpeitteitä, kaikkea tällaista muuta sisustustavaraa. No kun näitä kangasvaihtoehtoja on niin runsaasti, että mistä nämä ideat kumpuavat kangaskuoseihin? No asiakkailta saamamme palautteen perusteella tietenkin. Teemme aika paljon uusia malleja. Seuraamme myös malleja ja trendejä Euroopasta käsin ja yritämme pysyä ajan hermolla sitä kautta. Mitä tekijöitä tulee nyt ottaa huomioon, kun lähdetään verhoilukankaita valitsemaan? No sen värin ja tunnun lisäksi tietenkin oleellista on se, että mihin kangas tulee. Eli onko se makuuhuoneessa, keittiössä, olohuoneen TV-sohvan päällä vai jossain muualla. Että siihen vaikuttaa paljon nämä hankauskestot, pillingit, pestävyys ja ylipäätänsä se huollettavuus, onko allergioita, mitä viimeistelyaineita kankaaseen on laitettu, niin kaikki nämä asiat kannattaa selvittää sitä kangasta valitessa. Annalalla on pitkät perinteet kankaiden valmistuksessa jo vuodesta 1917. Mistä tämä suosio on syntynyt ja miten tulevaisuus nähdään? Perinteet tietenkin ovat tuoneet sen neljän sukupolven ajan kokemukseen siihen, jonka avulla me teemme niitä laadukkaita kankaita. Myöskin laadukkaat materiaalit vaikuttaa siihen. Asiakkaiden kanssa tehtävä jatkuva kehitystyö ja se trendien seuraaminen, niin niistä valmistuu Annalan kotimaiset kankaat.